Nyt mulla on täällä kasa leopardikuvioisia naisia. Mistä päin te olette tullut tänne Kalajoelle? Me ollaan Kauhajoelta kotoisin. Kaikki? Joo. Okei. Mikäs teidän tiimin nimi on? STKMA! Mahtavaa. Mites on pelit teillä sujuneet tältä päivältä? No ihan hyvin on mennyt, että ihan 2 puhdasta voittoa. Mahtavaa. Millä seuraava peli on? Siis varmaan 10 minuutin päästä. Okei. Miten te tsemppaatte ittenne tulevaan peliin? Hei, meillä on sellainen Portion Boysille terveisiä. Meillä on sellainen niiden hyvä biisi. Me vähän tehdään mainosta. Luolamies. Luolamies teemalla mennään. Me ollaan luolanaisia kyllä. Aivan, okei. Teillä on kyllä aivan upeat asut. Meneekö näillä illan pailuissa sitten samoilla? Nyt pitää vielä miettiä uudelleen. Aivan. Kiitos teille ja tsemppiä tuleviin koitaksiin. Toivottavasti voitto tulee jokaisessa pelissä. Kiitos. Kiitos.